Zlatan Ibrahimovic legendaksi omalla tyylillään. Ruotsin Malmössä köyhiin oloihin syntynyt Zlatan Ibrahimovicista tuli yksi kaikkien aikojen parhaista jalkapalloilijoista. Miten tämä Malmön rajujen katujen koulima nuorisorikollinen nousi jalkapallomaailman huipulle? Tässä on hänen tarinansa. 3. lokakuuta 1981 Zlatan syntyi köyhään ja rikkinäiseen perheeseen. Pahamaineisessa Rosengårdin kaupunginosassa asuneella perheellä oli omat ongelmansa. Zlatanin vanhemmat erosivat, kun hän oli vasta 2-vuotias. Aluksi Zlatan asui äitinsä luona, mutta äidin väkivaltaisen käytöksen ja lopulta äidin jäätyä kiinni varastetun tavaran hallussapidosta nuori Zlatan lähetettiin asumaan isänsä luo. Sielläkään asiat eivät olleet sen paremmin, isän jääkaapin ollessa usein täynnä alkoholia ruuan sijaan. Zlatan kävikin äitillään edelleen usein syömässä. Kadut kasvattivat Zlatanin. Maahanmuuttajien poikana hän kohtasi rasismia ja epäluuloa. Pyörä- ja myymälävarkaudet olivat arkipäivää nuorelle Zlatanille. Varastetuilla pyörillä hän kulki jalkapalloreeneihin. Nämä kadut olosuhteet loivat Zlatanille hänen vahvan, järkkymättömän persoonallisuuden, josta hänet tunnetaan edelleen. Hänen piti olla vahva selvitäkseen, ja Zlatan haki voimaa omista vastoinkäymisistään. Hän käytti vihansa ja turhautumistaan motivaationa tehdä itsestään paremman ja todistaakseen häntä epäilevät vääräksi. Vuonna 1999 Zlatan pelasi ensimmäisen kautensa Ruotsin Allsvenskanissa ja jo 2001 hän sai mahdollisuuden isoilla Euroopan kentillä hänen liittyessä hollantilaisen Ajaxin riveihin. Tätä ennen jopa Arsene Wenger, Arsenalin silloinen valmentaja, yritti houkutella nuorta ruotsalaista tykkimiesten riveihin. Tarina kertoo, että neuvottelut kaatuivat siihen, kun Wenger pyysi Zlatania try-outteihin. Tähän Zlatan vastasi tuttuun Zlatan-maiseen tyyliin, että hän ei tee tryoutteja, joko Arsenal haluaa Zlatanin tai ei halua. Wenger ei tähän suostunut, joten Ajaxiin vei ruotsalaisen matka. Ajaxissa Zlatanin maine kasvoi. Kaiken kruununa 2004 hänen soolomaalinsa valittiin Eurosportin vuoden maaliksi ja näin Zlatanin nimi oli kaikkien huulilla. Tämä toi hänelle huippusiirron Italian suurseura Juventukseen. Juventuksen ja Zlatanin matka päättyi kuitenkin vain 2 vuoden jälkeen, kun Juventus Calciopoli-skandaalin seurauksena pudotettiin Serie B:hen. Vaikka seura pyrki houkuttelemaan Zlatania ja muita tähtipelaajia jäämään, Zlatan agenttinsa Mino Raiolan avulla junailivat hänelle siirron toiseen italialaiseen suurseuraan Inter Milaniin. Zlatanin agentti Mino Raiola on myös omanlaisensa persoona. Hän oli yksi kaikkien aikojen parhaimpia ja varmasti tunnetuimpia pelaaja-agentteja, mutta myös äärimmäisen juonikas ja häikäilemätön. Raiolastakin saisi mielenkiintoisen tarinan jos toisenkin, mutta keskitytään nyt Zlataniin. Zlatanin aika Interissä toi mukanaan 2 Italian mestaruutta ja kasan henkilökohtaisia palkintoja. Nämä huippuotteet tuottivat Zlatanille jälleen yhden huippusiirron, kun hänet kauputtiin FC Barcelonaan, jossa Barsan kultainen sukupolvi oli tekemässä tuloaan Iniestan, Xavin ja Messin johdolla. Unelmakauppa ei kuitenkaan toiminut Zlatanille. Zlatan on jälkeenpäin antanut kovaa kritiikkiä joukkuetta silloin valmentaneelle Pep Guardiolalle. Zlatan ei ollut tyytyväinen, miten häntä peluutettiin ja millainen rooli hänellä oli Guardiolan ryhmityksessä. Tästä saatiin yksi Zlatanin tunnetuimmista kommenteista. You bought a Ferrari, but you drive it like a Fiat. Vain 1 vaikean kauden jälkeen Zlatan palasi Italiaan. Ensin lainalle AC Milaniin, joka käytti osto-option, jolloin Zlatan pelasi seuraavat 2 vuotta paholaisissa. Ne toivat mukanaan jälleen 1 Italian mestaruuden ja maalipörssin voiton. Seuraavaksi ruotsalaisen matka vei Ranskan Pariisiin PSG:n riveihin. Ranskassa Zlatan viihtyi kaikista pisimpään pelaten PSG:ssä 4 vuotta ja 180 ottelua, joissa hän viimeisteli hurjat 156 maalia. 4 vuoden aikana PSG voitti 4 liigamestaruutta, mutta mestarien liigan voitto jäi saavuttamatta. Vuonna 2016 Zlatan siirtyi Manchester Unitediin, jossa hän viihtyi vajaat 2 vuotta. Sieltä matkamuistoksi jäi Eurooppa-liigan sekä Englannin Supercupin voitto. Hänestä tuli myös vanhin pelaaja, joka on onnistunut tekemään 15 maalia Valioliigassa. Zlatan siirtyi kesken kauden LA Galaxyn riveihin 2018, jolloin saatiin jälleen todistaa Zlatanin arvaamattomuutta. Hän nimittäin osti kokonaisen sivun kokoisen mainoksen LA Timesiin, jossa luki vain Dear Los Angeles, you welcome. Samana vuonna koripallon supertähti LeBron James siirtyi Los Angeles Lakersiin, joka lähetti oman pelipaitansa Zlatanille. Omalle tyylilleen uskollisena Zlatan allekirjoitti paidan ja lähetti takaisin. Zlatanin jalkapallodebyytti Enkelten kaupungissa oli mieleenpainuva.
Hän tuli vaihdosta sisään, pommitti puolivolleen reilusta 40 metristä maaliin ja jäi varmasti jokaisen LA Galaxyn fanin mieleen. Seuraavaksi kaudeksi hänestä tehtiin joukkueen kapteeni. Moni kuvitteli, että Zlatan lähti Amerikkaan jäähdyttelemään ja lopettamaan uransa, mutta jälleen kerran Zlatan todisti epäilijät vääräksi siirtymällä takaisin AC Milaniin Euroopan huipulle. Hänen ilmoituksensa lähteä LA Galaxysta oli jälleen tuttua Zlatania. Twitterin kautta välitetty viesti Galaxyn faneille kuului nimittäin näin. You wanted Zlatan, I gave you Zlatan. You are welcome. The story continues. Now go back to watch baseball. Seuraavat 3 vuotta Zlatan palloili AC Milanin väreissä voittaen jälleen yhden Italian mestaruuden. Ruotsalaisen jalkapallolegendan ura päättyi 2023 kesällä tunteikkaisiin ja ähyväisiin AC Milanin kotistadionilla San Sirolla. Zlatanin kansainvälinen ura ei tuottanut palkintoja, mutta hän on edelleen Ruotsin maajoukkueen kaikkien aikojen paras maalintekijä 62 maalillaan. Uran päätyttyä Zlatan ei jäänyt lepäämään laakereillaan, vaan on edelleen aktiivisesti mukana jalkapallomaailmassa. Jo 2023 vuoden lopulla hänet nimitettiin AC Milanin neuvonantajaksi. Vaikka hän ei ole virallisesti johtoasemassa, hänellä on iso vaikutus siihen, miten AC Milania johdetaan. Häntä on kutsuttu AC Milanin lähettilääksi. Ruotsin pahamaineista Rosengårdin kadulta jalkapallomaailman pyramidin huipulle. Lukemattomia legendaarisia haastatteluja ja kommentteja. 708 ottelua ja 451 maalia. Zlatanin tarina on huikea ja inspiroiva. Se on esimerkki kaikille, että oli lähtökohdat mitkä tahansa, kaikki on mahdollista. Ja kuten tästäkin monologista voi päätellä, Zlatan on yksi niitä harvoja, joista voi puhua vain hänen etunimellään ja silti kaikki tietävät, kenestä puhutaan. Se kertoo kaiken Zlatanin elämästä ja hänen vaikutuksestaan.